Tapas se, ei sillä mitään koiraa ollu. Anna sun takkaa tulee se koira tyyppi, jolla Iron Bullit ja nämä. Onko näin tiimi? Voi vitun kusipää homo. Vittu nää kahden tiimi tutti analista. Mä dossin nää homot, vittu nää homoja. Tää on paska peli, saatana mitä paska seksi neekiri vittua. Tää on kun vittu luo tää saatana peli, vittu saatana perkele. Saatana jumalata vittu perkele, anaali seksi neekiri vittu kyrpä tussu paska porno vittu. Anaali paska tussu seksi vittu. No niin, elikkä me ruvetaan siis loppu PvP ja tänään me kukataan Dildon kanssa Hunger Gamesia ja yritetään saada tähän tosiaan mä postin kanavaa etsin turpa kiinni. Yritetään saada vaikka tähän yli 70 likeä ja Dildo poisti sen kanavan, koska sillä ei ole aikaa kuvata videoita, koska sillä menee kaikki rahat ESM. Sillä menee kaikki rahat Apsilla ostamassa Megaforce lavan. Mut joo, tää peli alkoi näköjään. No vittu, mä joku homo päällä. Etkä vähän yli meni. Joku homo on mun päällä. Niin se on pimppi, Teppo, ehkä mä yli menin Megaforcella vaan. Sanoinko se, että se on pimppi? Hei, mä sain aseen. Mä sain aseen. Dimantti, mä sain dimantti. Missä sä oot, homo? Missä oot? Missä oot? Mä näen sut, mennä tänne. Mä peitän niitä aloitun. Nyt lähti, oho vittu. Juokse, hei. Mä en näe, ai niitä. Varoittaa susiin, mä tarvin aseen. Mulla on puu aseen, mulla on yksi dimantti, pappa. Tänne meni hirveesti tyyppiä. Nyt jos tulee Deathwardi, niin sit lähti apuse häkellä. Varo, nyt tuolla on puumiekka tuolla takana olevalla. Sä kuseet sille. Se tarkittaa mua. Ui, se on kivimiekka. Auta, auta, come on. Mikä? Ei sulla ois asetta. Mulla ei sulla asetta. Kato, mä komponan tää homoa täällä näin. Ja miksi sä jäit fightaa sitä vastaan, idiootti? Ei, sillä mä tapoin sen. Mä huusin, että tuu auttaa. No, en minä kerkee sinne, kun tää on niin kakka tää 1.8. No, mä kuvaan tän kakan loppuun. Vitun kuuro, no eiks. Tää menikö Teppo vähän yli ehkä. No, mutta ei se mitään haittaa. Teppo, Megaforce lavaa ostamassa tulee maate. Megaforce lavaa. Jumala, onks ihan paska. Onks toi susi? Miks tää susi ei tapaa noita runkkupusseja? No pitää klikata sitä right-klikkiä, kun sitä truus-merkkiä. Sitten tulee sellainen straitti. Sitten rupee tappamaan niitä. Nyt se on straitti. Niin, mut sit se kato lähtee pois ja sit kun se... Se on joku tyyppi. Mä nään sun. Kompata. Etsillä levis. Mä tappoin. Toi mun susi tappoi sen. Vittu tää susikitti jo apuu sen. Mä näen sut sen. Akutiikeri, se oli se suomalainen. Etsillä levis. Se leftas. Niin. Rage kuit. Mä kutan mappaan sua, mä... Pysyks spektrata, että tulee sun selkää homoja? Joo, mä tapaan tota sun koiraa nyt. Mä tapaan sun koiraa. Varmaan mitä mä muistan tällä näin jostakun chesti. Tästä on pois chesti. Niin ai, ai, Peppu, pano. Nyt on kyllä häkit kuulepilu päällä. Täällä onko chesti? Mä toisin... Okei, okay, mä voisin vipata sulle vaikka Diamond Swordi. Mitä jos joku bugi, jolla sais Diamond Swordista GM:stä? Vittu jos apuse. Poika, mä saan apuse häkit. Mä vähän panen sun. Mä luuttaisin sun XP:t. Joo, ihan varmaan. Mulla on kyllä kaikki XP:t kuule naama. Enchantment table! Oi. Mulla on 3 XP:tä. Koita sä Sarpes 1 tasolla. Tää miksi tää paskaa aina mun ensin tää tätä paskaa? Sarp 1. Oi! Voi mä droppasin sen. Hei, millä ensatilla saa ensatta sitten? 1. Nice. Sieltä vielä yksi timantti semmoista tio. Mieti jos tässä... Parempi kuin Iron Swordi toi sun tällä hetkinen on. Mieti. Sarp 1 timantti miekka. No niin, se olisi niinku paljon parempi, se olisi ihan helvetin hyvä. Vittu mieti paljon sitäkin tämä. Iron Swordi ensotettuna on jo parempi kuin Deathwardi. Eikä kuulee. Subidoppi on! Mä voin tuolla! Tehdä, missä Subidoppi on. Varo tyyppi! Se mitä? Se kyllä oli Faldamake. Ja vittu tää idiot teki? Onks tää vittu tyhmä? Sano, et tulee sitä takalta ketään homoja. Ei tuu.
meni homosänkyyn ja... Mä voisin luotella kitit! Beastmaster, Brawler, Beastmaster, Archer, Knight, Brawler, Knight, Beastmaster. Mulla on yksi timantti, mä tarvin yhden timantin, niin mä saan dashboardin. Ja sit voisit kyllä edjattaa sen, niin olis kyllä aika. Minus oli Sarp yksi timanttimiekka. Niin, Masterilla oli yhdessä vidissä Sarmis yksi. Mikä tää you cannot use, mikä toi onko toi kukkestrike? Elikkä onko se valmis enää taistelemaan? Älä käytä sitä turhaa sitä kukkestrikeä. Mitä sitä käy? Onko se nyt enää varmis? Silloin kun sä fightat joku tyypin kanssa, sit niinku näytät tiimimerkkiä, niin silloin tulee se strike ja sit se koira rupee myös taistelemaan. Kannattaako sen vittu turhaa käyttää? Ei. Mä rupeen tyyppejä kahden tiimiin. Ei tollekin on susi. Jätä sitä rikkiä. Tapa se! Et sinä levis. Hei, sinä on sain testpektiä. Sain housut. Otat sain housut. Sain housut. Mulla on jo ne. Ei vain olekaan. Siinä maassa ne on. Noin, siinä on. Kato mun testplateja. Ui. Mulla yksi timantti. En mä kato lähimmäisen perään, kun en jaksakaan kattoo. Kato, et tuleeks mun selkää ketään homoja. Ei. Kun kohti joka joku selkää homo. Mennään sun HP. Sun homo hyökkäs sen kimppuun. Sulla on tällä hetkellä... Oho, en näe. Sulla on ihan abuse armorit. Anna nyt pilii se yks vitun timantti. Missä täällä kuoli homo? Homo sänkyy ja... Joo. Joo, eli tähän videoon... Rekordat saa muuten vielä. Joo, videon deskis. Mä laitan yhden hienon videon, jossa on ihan vitun... Se ottakaa sit huumorilla. Se on ihan helvetin läppä. Läbyskä. Paunina joku tyyppi. Ei kauan, kun mä tapaan sen. Pitäisikö taas klikata tätä ihmeen puolustusmerkkiä, että toi Jonne tappaa sitä? Ei oo kans Paulina tyyppiä. Sillä on kuollut Jonne. Kato missä kaikki on. Joku Jack Kirka on jossain ihan random paikassa. Onks täällä Paulin lähellä ketään? Ei, joku Kimi on! Tai yks... Kiventien kingi. Täällä on melkein Iron Fullit, että tää on susi ja se on tulossa Paulille. Mikä miekkä sillä on? Ootas, mä en näe sitä, kun sä kattoo chestiin. Sillä on ensantettu Iron Swordi. Voi helvetin perseessä. Se ensantaa se armoritti. Vittu mikä kusipää. Ja Pinkova, sekin on, se ei oo tullut spawnille. Missä sanoit, kun se homo tulee spawnille? Seksis tulee, varo, sinä on. Vittu mä tapaan ton kusipään. Kato strikeä. Tapas se. Ei sille mitään koiraa ollut. Varo sun takkaa tulee se koira tyyppi, jolla on Iron Bullit ja nämä. No kahden tiimi. Voi vitun kusipää homo. Vittu on kahden tiimi, tuotti ihan anaalista. Mä dossin nää homot, vittu nää homoja. Vittu tää on paska peli, saatana mitä paska seksi neekeri vittua. Vittu tää on kun on vittulu tää saatana peli, vittu saatana perkele. Saatana jumalata vittu perkele, anaali seksi neekeri vittu kirpa tossu paska peli.